63. 63. Postavljanje pitanja 2. Kysyä 2. Imam hobi. Minulla on harrastus. Igram tenis. Minä pelaan tennistä. Gdje je tenisko igralište? Missä on tenniskenttä? Imaš li hobi? Onko sinulla harrastuksia? Igram nogomet. Minä pelaan jalkapalloa. Gdje je nogometno igralište? Missä on jalkapallokenttä? Boli me ruka. Minua sattuu käsivarteen. Bole me također noga i šaka. Minua sattuu myös jalkaan ja käteen. Gdje je liječnik? Missä on lääkäri? Imam auto. Minulla on auto. Imam i motor. Minulla on myös moottoripyörä. Gdje je parkiralište? Missä on parkkipaikka? Imam pullover. Minulla on villapaita. Imam također jaknu i traperice. Minulla on myös takki ja farkut. Gdje je perilica rublja? Missä on pyykkikone? Imam tanjur. Minulla on lautanen. Imam nož, vilicu i žlicu. Minulla on veitsi, haarukka ja lusikka. Gdje su sol i papar? Missä on suolaa ja pippuria?